Niin, morjesta teille kaikille rakkaille katsojille, siellä Ruutu Nersi, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa pelataan vähän CS, eli tänään tuli CS:n hieno uusi päivitys, ja ehkä tämän päivityksen itsessään nimi ei ole Danger Zone, mutta se on ainakin jotain sen kaltaista, eli tämän viime päivityksen mukana, niin kuin otsikon näette, niin tuli hieno uusi Battle Royale. Eli CS on oma versio Battle Royalesta, eli toisin sanoen PUBG, Fortnite, Paladinsissa oli joku oma kanssa. Kaikki niin kuin eri peliyhtiöt on tehnyt oman versioistaan Battle Royalesta, koska esimerkiksi aluksi PUBG aloitti. Eli esimerkiksi PUBG aloitti aluksi sen koko homman villityksen. PUBG oli yhtäkkiä Steamin suosituin peli. Nyt Fortnite jatkaa samaa hommaa vielä suosituimmilla isommilla pelaajalukemilla, koska se on vielä semmoinen vielä kasuaalimpi peli kuin PUBG. Ja sitten siitä se peli löytyy niin esimerkiksi vaikka kännykältä, kaikilta konsoleilta tyyliin melkein ja tietokoneelta tietenkin. Eli paljon on pelaajia, eli jokainen pelifirma yrittää saada oman osuutensa siitä, ja nyt tuli CS:n päivitys, ja nyt CS on oikeasti ihan täysin ilmainen, eli jos jollakin teistä ei vielä CS ole, jota haluatte testata sitä, ja haluatte kokeilla pelata sitä, nyt käykää hakemassa se Steamin kaupasta, ja ladatkaa se, ja pelatkaa sitä, testatkaa sitä, koska nyt se on ilmainen, ja se tulee olemaan todennäköisesti lopullisesti ilmainen. Eli päästä pelaamaan CS-komppia, just tätä uutta Danger Zone, Battle Royale-pelimuotoa, kaikkea muuta tämmöistä, menkää pelaamaan ihmeessä, CS on mahtava peli. Sitten on nimenomaan tämä Battle Royale ja uusi case, mitkä tuli tähän peliin. Uusissa caseissa on hienoja skinejä, joten kannattaa kokeilla ja latailla, varsinkin kun ilmaiseksi päästä. Ja tämähän on tosissaan nyt tämä Danger Zone, ja mappihan on Black Site. Mietin, onko tähän tulossa muita mappeja, mutta nyt pidemmittä puheitta, minä olen puhunut jo todella pitkän pätkän, joten mennään suoraan peliin. Eli tätä pystyy pelaamaan yhden, kahden ja kolmen henkilön tiimeissä. Ja katsotaan, miten pitkään tässä näin menee, että päästään peliin. 18 pelaajaa mahtuu yhdelle serverille aina, ja tämä mappi on käsittääkseni aika kohtuullisen pieni. Minä olen pikkasen saanut semmoisia pieniä sneak peekkejä tästä näin. Nyt se 16 näköjään näyttää olevan maksimi. Alright, 2 minuuttia aikaa, päästään tutkimaan mappia, ja määhän on nyrkit. Okei, ei ole puukka ainakaan heti käytettävissä, eli mulla on klokki kuitenkin, eli onkohan tuo niinku semmonen, mikä on tässä pelissä koko ajan. Ja mulla on tällä hetkellä päällä tässä näin kaikki hienot herkut, eli 1440p ja sitten high-asetukset ja kaikki herkut päällä. Pie kaksinkertainen MSAA sun muut, niin saatte vähän nähdä grafiikoita, CSN hienoja grafiikoita vähän paremmin. Mutta se vaikuttaa vähän FPS. Mulla tällä hetkellä pyörii noin 126 FPS. Tämä on tietenkin iso mappi, niin sekin johtaa siihen, että on varmasti vähän alhainen tämä FPS. Mutta nyt lähdetään peliin. Kaikki on näköjään tullut peliin, niin me päästään aloittamaan. Saa itse valita paikan käsittääkseni. Joo, eli täällä on, tää on tavallaan tiettyihin blokkeihin valittu, ja täällä näkee mihin kaikki muut valitsee. Eli me voi valita jonkun randomin blokin. Otetaan vaikka gas station itselle. Eli mulla on ferryllä on yksi tyyppi. Ja katsotaan millä varusteella tässä aloittaa. Mie en ole ihan niin kuin perehtynyt tähän ihan täsmälleen, että mitä niin kuin, miten tämä käytännössä toimii. Sen mie tiedän, että tässä on rahasysteemi, niin kuin vasemmassa reunassa näette rahat täällä näin. Ja rahalla saapi ostettua juttuja. Sitten tässä on jollakin tavalla liittyy droneet tähän hommaan. Ja nyt näkyy eri alueet. Mie en yhtään tiedä, mitä tämä tarkoittaa nämä, mutta sehän selviää pian. Mä ajattelin mennä tämmöisenä mekeen sokkona tähän näin, eli kaikki laskeutuu hiilelle lentokoneesta. Mulla on näköjään pelkät nyrkit ja sitten mulla on tuo varmaan se medishot. Ja tabista saapi tabletin auki. Katsotaan. Eli ensin luuttaa vähän sen. Mie yritän painaa jo shiftiä. Open supply crates, damage gate. Okei, C4. Mitähän mie pystyn C4:sta tekemään? Saanko mie jotenkin... You need a gun. Okei. Miksi mie nyrkkeilen ovia? Sitä on vähän outo, kun on tottunut. Mie en oo pelannut CS niinku tyyliin parin kuukauteen tai jotain, jos ei lasketa, mitä se on muutama päivä sitten, pelasin surfimoodia, mutta en niin kuin semmoista oikeaa CS:n kunnon pelimoodia, joten minä voin sanoa sen, että minun... Täällä on rahatuppoja, okei. Tuossa on joku aseboksi. Au. No voi! Ja jumiin! Really? Really? Hyvä peli, hei! Kiitos kun katsotte videon, nähdään seuraavassa videossa, morjens! Oi. Meikällä on kyllä kunnon pateroijalle mestari. Mut missä on kuitenkin Danger Zone Gacin. Tän Gacin arvohan on aika korkea, mitä sä pistän sen suoraan kännykällä myyntiin, niin me saa rahat kuule massit käteen, koska tän Gacin tuli tänään. Minä en tätä Gacia kyllä tuu avaamaan, sori. Katsotaan paljon se hinta on tällä hetkellä. Tämä meni nyt takaisin tähän ruutuun. Okei, se kuitenkin hakee uutta peliä.
Joten sillä väliin minä laitan kännykällä tämän myyntiin, mutta se oli kyllä nopea peli. Kohta kilahtaa 3 euroa tilille, kun porukka. Siinä oli tosi hieno Mac 10 skini, joka oli semmoinen kunnon 3D-näköinen. Siis minä en ole yhtäkään kertaa aikaisemmin nähnyt missään skinissä yhtään voisi semmoista 3D-juttua. Eli siinä on semmoisia kunnon putkia ja semmoisia, niin näyttää tosi tosi aidolta. Ollaan näkö Lighthouseilla, eli... Indicates you or enemy, eli se missä on keltainen tuommoinen, niin siellä on vihollinen. Pidetään tämä mielessä. Tämä mappi on niin pieni tosiaan, että minä en olettanut, että tuolla vihollinen äsken pääsi noin nopeasti minun luokse. Mä ajattelin, että me voi luutata ihan rauhassa, mutta nähtäisi, se ei todellakaan pitänyt paikkaansa. Pääsee maan alle. Jännä. Aika moni oli aika lailla semmoinen niin kuin negatiivisen sävyn tästä päivityksestä. Minä ymmärrän, Free to Play tuopi lisää koodareita. Ja näin edespäin, joten se ehkä on just semmoinen niin kuin siinä mielessä, että ei välttämättä tämä päivitys on niin kuin hirveän hyvä. Mutta Valve on ollut aika semmoinen positiivinen sen suhteen, että miten hyvä tämä näiden uusi tekoälyn perustuva niin kuin anti-cheat toimii. Eli nyt kun tulee lisää noita ilmaisia pelaajia, jotka todennäköisesti käyttää koodeja, niin se näkee ne koodit ja oppii niistä paljon paremmin ja enemmän. Ja se tosiaan tulevaisuudessa sitten myöskin paremmin ja nopeammin detektaa nämä uudetkin koodit sitten, kun se saapi niitä lisää tietoa ja silleen. Mä en tiedä. Ne, ketkä on tästä perehtynyt enemmän niin kuin tämmöiseen tekoälyyn sun muuhun, niin tietää varmasti just tämän, että niin kuin tekoäly tarvitsee paljon dataa, jossa halutaan saada oppimaan jotain. Se on vähän niin kuin oikeastaan niin kuin, sama kuin itse tekisit jossain jotain tiettyä tutkimusta jostain aiheesta. Siinä haastattelet porukkaa, katsot minkälaisia reaktioita tulee eri jutuilla ja näin edespäin. Se on vähän sama juttu sinänsä tuolla tekoälylläkin, että se tarvii semmoiset niin kuin todella tarkat tiedot. Okei, täällä on tämmönen joku ovi, minkä saapii avattua. Ja varmaan maksaa, sitten kun mennään peliin, niin sitten maksaa rahaa. Mutta niin. Joten siinä mielessä se on ihan fiksu veto Valvelta. Ja siis totta kai tänne tulee tosi paljon lisää uusia pelaajia, jotka ei muuten haluaisi ostaa tätä peliä, jotka ei välttämättä saattaa miksi tulla ostaa tämän pelin ainoastaan tämän Battle Royalen takia. Eikä minkään muun takia, joten... Kylläpäs minä osuu huonosti. Siis tosissaan minä olen pelannut... Montahan kuukautta? Varmaan just se pari kuukautta. Ja on kyllä aimi niinku jossain muualla kuin tässä näin pelikartalla. Se on kyllä pakko myöntää. Ja me menemme ferryn tällä kertaa. Se on vähän eri paikassa. Se on siinä vieressä, mutta ei ihan täysin samassa paikassa kuitenkaan. Hyvällä turvalla. Mulla oli äsken siinä ase, mutta minä kuulin siihen molotoviin, koska minä en olettanut, että niinku molotovi... Se range oli niinku naurettavan iso verrattuna siihen, mitä se on niinku aikaisemmissa ollut näissä. Mä pystyn jollakin tasolla nähtävästi ohjaamaan, että minä pystyn nuolinäppäimillä liikuttamaan tätä ihan pikkasen. Alright, let's do this sitten. Siinä on ammuksia, mutta me tarviin aseen. Tuossa ei ole ovea. Olisiko täällä jotain? Minä kuulin niinku askelia ollenkaan. Kaikki muut äänet on tosi kuvat. Ah, I see, tässä on gas stationi. Edelleen tarviin aseen. Hello. Ei tässä mitään järkeä, jos täällä ei ole missään aseita, niin tää on ihan turhaa taistella. Tuossa on ammusjuttu, mutta siis mulla on 600 rahaa. Oh shit. No sen Okei, tuolla on joku tyyppi aseen kanssa, me lähden muualle. Eli 27 sekuntia, niin tulee pommeja. Tää ei näytä kyllä yhtään. Täällä on jo porukka. Me menemme siinä tapauksessa vähän tuonne päin. Tuolla ei näy ketään olevan. Jostain se toinen reuna on ihan täynnä vihollisia, joten... B access to buy menu. Aaaa! Incoming... Aaaa! Tää on se drone-homma. I see. Flashbangi. Eli sä ostat aseet. Tuolla on drone, tuolla on pelaaja. Missä minun drone on? Tuossa tuolta. Tuolla joku äsken sai munkin droneen. Ja tuollakin menee drone. Hei, thanks. Okei, mulla on 11 kutia. Okei, me tarvin jostain vähän ammuksia. Tuolla on joku rahajuttu. Vault in transit. Okei. Osaisiko se ladata se ase nyt? Joskus ees. 11 kutia, joten minun pitää kyllä oikeasti saada niinku ammuttua ihan huolella. Täällä ei... Jostain sitä näytä olevan ketään. Joku taisi just räjätä C4-oseen. Räjättiköhän se itsensä, mien yhtään seurannut. Refill-hammo, jes. Nyrkit käteen.
Bridge Charge, eli tää on just C4. Mitähän me täällä voin tehdä? Minun pitää selvittää tämä ihan selvästi. USPS Guardian, Minä luotan enemmän näihin, koska purukalla kun alkaa olla armorit, niin tää on ehkä vähän parempi. Tällä näköjään voi löytyä kuitenkin klokkeja ja aseita näköjään maasta, mikä on ihan mielenkiintoista. Saanko me sillä tabilla, joku by-menulla, B-tä painamalla? Armoria ja helmetin saisin, joo, otetaan ehdottomasti. Mitäs muuta me pystyn täältä ostamaan? Medishotti, SSG, Famax ja MP9, Dessun, okei, eli aseitakin saa kyllä, mutta ne ei ole mitään niin kuin huippupään aseita, mikä on ihan ymmärrettävää kyllä. Sillä välin kun tuo tulee, 8 vihollista näin jäljellä. Se saa jättää tuon armorit tuonne. Täällä ei ole ketään muita lähellä, joten... Hetkinen. Tuota näkyy, tuo punaisella näköjään se alue, mikä tulee olemaan sitä Danger Zonea, eli siellä tulee näitä... No. Puukko! Hei, wait a minute. Heittikö se sen... Tuleeko se aina siihen kohtaan, missä mie olen se drone, vai heittääkö se sinne, missä... Mie en ollut. Hammeri. Okei, katsotaas. Joo, se näköjään heittää sen jutun siihen kohtaan, missä sii oot. Tuo on vähän paha, kun jos tippuu just katoille, mutta onneksi aika hyvin pystyy näköjään kiipeilemään. Tuli joku boksi käydä katsomassa. Kerkeinkö hypätä? Mitähän tuonne? Tulee joku tikka, okei, mennä sinne. Eli 8 vihollista jäljellä tulee taas pommituksia tuolta. Frag grenade, nice. Mitähän tää niinku käytännössä tarkoittaa? Tää on vähän hidas tempona ainakin tää mennessä ollut. Tää on niinku... Viime pelissä me kuolin tosi nopeasti, mutta nyt on porukkaa... Joo, kyllä me otan ehdottomasti mieluummin 5-7, mutta pitää vaan saada vähän kuteja tähän näin. 5-7 on ehdottomasti paljon parempi. Mitäs täällä on? Täällä on joku juttu. Maksaa 500, katsotaan. Okei. Tablet upgrade. SD-kortti. Drone tracking, eli me näen missä vihollisen tabletit menee. Nice! Mutta se on jo armorit, me ei tarvii enempää. Olis pitänyt vähän lootata ensin ennen kuin me ostelin noita juttuja, mutta noo. Täällä on niinku, nää ovet menee vähän sekaisin. Tässä pitää niinku opetella tää mappi kyllä ihan niinku kunnolla. Me pitää monta kertaa painaa, että se on ottanut noita kuteja, eli yksi kuti kerralla. Me voin pitää pohjassakin, sekin toimii. Mut kuitenkin 16 ja 9 kutia vaan, huhhuh. Rahaa. Tässä kun me hiljalle lähtee menemään tuonne toisten vihollisten luokse. Toki jos me tavoite on niin kuin selvitä Tuossa seuraavassa ruudussa on vihollisia, eikö se ole vaan minä? Onkohan tässä olemassa joku juttu, millä niin kuin noita... Joku juttu, millä niin kuin voidaan piilottautua vihollisilta. Käänituoli. Tai silleen, että se et niinku näy kartassa. Otetaan täältä vähän rahaa. Noin. 1250. Sillä on joku pyssykä jo. Ei, 1750 maksaa MP9. Mulla menee nämä kontrollit kyllä vähän nyt sekaisin, mutta... Ei se mitä. Molotovi. No otetaan molotovi. Voiko olla aika lailla granaattiarsenaali. Meillä on 3 vihollista jäljellä. Tai siis 2 vihollista minun lisäksi. Okei. Okay. Onks täältä ammuksia? Saapi. Mitähän me saan ostettua niinkun... Se minua kiinnostaa, että sopiko tässä jotenkin sitten ostettua... Mikä tuo on? Se on drone. Tää on tommonen droppi. Mennään sinne käymään. Tässä ei oo näköjään... Oh, tässä on vihollisia vieressä. Oh fuck. Eikö niin, mulla on 2 vihollista vastassa vielä, joo. Jos me pilotellaan täällä näin, odotetaan, että se tulee tuohon... Turretti! Okei. Okay. Niinpä se tuosta on menemään. Avoid or destroy automatic turrets. Mitähän mie niinkun... Tuon kanssa oikein. Jos me menen vaan täältä näin... Mikä on sen range? Ne on pahasti kahden tulen välissä.
Siis mulla oli HP tosi, mä yritin meidän päästä karkuun, että mä saisin medishotin vedettyä, mutta meidän oikein... tosi paha paikka oli kyllä jäädä jumiin tuolle. Niin kun, saa tosi vähän lovi, mutta mun HP, mä en tiedä, se huomasi, että mulla on AK. Siis mun aimi on niinku CS tällä hetkellä ihan surkea. Mä oon pelannut Battlefield 5 viimeisen niin kun... varmaan just silloin, kun se sitä lähti, kun se tuli. Joo. Tässä vähän opetella ehkä käyttämään noita aseita vielä tässä vähän enemmän, mutta oli ihan mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen loppujen lopuksi. Tietyllä tavalla. Ja hei, ne kenellä teillä on jo CS, niin tehän pääsette pelaamaan, tai kun pelaatte tätä näin kerran ja saatte expaa tästä näin, niin te saatte MP5 skinin. Mä en muista enää mikä sen skinin nimi oli. Se oli joku Lab Rat, tai se on se skinin nimi. Joo.